tervetuloa takaisin tänne meidän Minecraft-seikkailuihin. Ollaan pelaamassa Tekkittiin, jee. Mikäs on tämän päivän agenda? Sano tuota sun tekstuuripäkkiä tuolta sun FTPltä. Ai sä immuttelet sitä vielä? Joo. Tai siis, ei meillä ole millään tullaset. Jumakautta. Joo. Minäpä tässä kerron sitten, mitä myö tehdään. Elikkä meillä on tämmönen guaru täällä kannossa. Se olisi tarkoitus pistää tähän johonkin tolleen kaivamaan mineraaleja. Ja tota timantteja tähän etittiin semmoista joku 6 tuntia. Ja sit kun niitä löytyi, niin niitä löytyi saman tien 7 kappaletta. Että niitä jäi vielä tonne varastoonkin vielä jonkun verran. Kyllä. Juu. Joskus tehdään toinenkin tämmönen näin guary-hässäkkä, niin näytän tota vähän tarkemmin, miten se sitten tehdään. Dusaatiin se tossa noin äsken. Tulee off-kameralla. Joo, niin kuin kaikki hienot asiat tehdään. Joo. Tuo on joku hirveä stalkeri tuo vähän kauempana. Kattoo tuolla aika ikävästi tuot puitten takaa toi lehmä. Mä mietin, että siellä on taas joku enderi. No, minäpä käyn... Heti lähtee karkki, kun lähtee sinne päin. Jumakautta. Mitä saatana? Sinne meni nukkumaan veteen. Se olet tehnyt tälle tekstuuripaketille. Sama nimi, mutta hirveän paljon isompi. No mä oon pistänyt siihen ton Wildcraftin ja Red Powerin ja mitähän muuta. IC2. IC2 ja joku muu toi... tekstuurit vielä. Onko Forestry? Sen tekstuurit ei vissiin ollut vielä. En oo ihan vaikuttanut. Tai EE. EEn tekstuurit on joo. No ihan juntturista kanssa ottaa vissiin tekstuurit. Joo, se vähän aikaa laittaa siis. Mä käyn katsomassa, onks meidän lehmät vielä elossa täällä sillä aikaa, kun sä säädät. Lähinnä odotelen, noniin. Yksi yritti lähteä karkuun, jumakautta. End of stream. Voi ääs. Join the game. Joo, siellä stonda. No siis kyllä Buildcraft ja IC2 vie meidät hyvin pitkälle tekstuuripaketin osalta. Joo. Right. Kaarta me enää jaksaa renderöidä. Eikö sehän ole zoomia, mitä sieltä tulee? Ei. Hitto noit lintuja. Hirveetä mökää pitää. Lykkääkö? Guermaa. Anna palaa. Ootsä valmis? Joo, mä saadaan mun render distance. Joo, mä näen äsken sun sisällä. Hyi. Anna nyt palaa vaan. Joo. Tuli jotain siihen suuntaan, mihin halutaan, eli lämpöä. Joo, se on varmaan hyvä tossa. Siihen tuli. Oh no, nyt se jää kukki. Mitä me tehdään? Ei mitään. Annetaan niiden olla sen. What are we going to do? No, chicken! Älä mene sinne! Ei se oo päällä vielä. Joo, ei olekaan. Mutta onko chicken meinas mennä sinne kuolemaan. Ja mitä? Onko sinulla laatikoita? Ei mun mitään. On mun puuta kyllä. Okei. Sekä ei auta, jos ei. Mulla on tossa crafting table. Ai,
Niin se teit oman. Joo. Se väärin on. Se on ihan hyvä kanniskella mukana, mun pistää aamu. Pistä ihmeessä. Jonkun taas on ihan hirveän raskaaksi yhtäkkiä. Tekstuuripaketin myötä. Blop! Right. Veit mun pöydän. Pidä pöytä, saatana. Helvetti sitten. Oho, ups. Just. Alright, pistäkö puuta tonne uuniin? Anna pala. Mä pistän vähän lisää. Tarvitaanko joku liiveri, että se lähtee käyntiin? Joo, mulla on tossa. Nice. Siinä pumppa. Joo, sieltä lähti. Joo, nyt se lähtee. Putkee tulee. Se vaatis muuten 3 sellaista niitä parempia generaattoreita, että se pyörisi niinku täydellä teholla. Joo. Näillä ei kyllä kauaa kaivella. No ei. Ihan kiva tahtia se kyllä vetää puuta tuolta jo. Se ei ole kovin tehokasta. Ihan hirve tökkiminen. Nuhu. Joo, tossa nyt vähän aikaa kestää, että tuota valmistuu, niin mitäs me sillä aikaa ihmetellään? Mitä kun tää tuulee nyt? Ja no linnutkin hörisee perskeessä. Mitäs tota Creative Modein tommonen tietoinen loppuun tonne noin? Tämähän käy. Voisi etsiä lasimateriaalia, niin saisi vähän putkeekin. Joo. Toi yksi chesti. Kavari. No, kyllä se itseasiassa tällä vauhdilla varmaan tulee. Se, mikä pitäisi kokeilla, onko se, toimiiko IC2 poweri noita? No, sen voisi kokeilla toki. Tosiaan. Se olisi esimerkiksi yksi ylimääräinen generaattori siellä. Aivan. Miten mikään hakee sen? Mitä? Niin, että käympä hakemassa sen kenen. Sä tarvit wrenchin. Joo, niin tarvii. Muistaakseni. Onks sulla saanut? Mulla oli semmonen, mut se meni sinne laavaan, kun mä tipuin sen. Tehdäänpä semmonen uudestaan. Kuparidastia dinaa. Onko se yhden suuren kahta vähän 3? Kahta. Okei. Okay. Tuo on hyvä, kun tuota overclockeria pystyy vaihdellaan noiden laitteiden välissä. Kyllä. Ei tarvitse tehdä useampia heti alkuunsa. Sä sit tiedät, että se kuluttaa sähköä. Joo, niin tekee. No, ei se nyt näillä käyttömäärillä ole niin hirveet. Se on melkein valmis toi kehikko tosiaan. Joo, mä katselin kanssa. Kyllä se aika hidas on. Joo. Se kolmen combustionin yhdistelmä oli kyllä aika tehokas. Sitten
tuossa se ainakin, että sillä ei ole jäähdytystä. Niin. Se voi räjähtää, jos... Kuuluu vaan boks. Ei se mitään, kun me päästiin alkuun tuolla. Joo, se on ihan mukava. Tosiaan, jos sen saisi sillä IC2 sähköllä toimia, niin ei toi jäähdytyskään ongelma sitten. Okei, minkä mä heitän tän? Mikä? Tän kenen? Mä tiedä. Siis ei siellä pelkällä genellä mitään tehdä. Tai tehdäänpä se. Meillä pitää olla johto. Joo, mulla on 3 kappaletta. Okei, mä otan puut pois täältä. Joo. Siinä se. Kaivaa jo. Niin se itseasiassa mun mielestä menee ihan normaali vauhti. Kyllä se on hyvä vauhti menee. Siinä kun se aikansa niin kuin yksikseen säätää. Niin... Mitä sä teet? Ups. Otta vähän liikaa kamppeet pois. Niin mulla kun tökki ihan perseelleen tää. Mun jääs. Joo, ja nyt muuten oli... kesti ihan helvetin kauan ladata. Tekstuurit ei nyt tykkää jostain. Tekstuurit on buginen. Niin toimii kai tää vielä. Hehe. Oliko sulla johto? Joo. Joo. Se on ton näköinen. Ei se yhdisty. Joo, voi perseen sut. Joo, ei. Nope. No voi hitto. No eipä mitä. Tavallaan parempi noin, jos pääsee tekemään niin monenlaista juttu. Joo. Taisi pitää heittää se Redstone Engine sinne viereen. Eiku mikä se oli? Steam Engine. Joo, siis tosiaan väitettiin, että 3 polttomoottorilla se toimisi kaikista niin nopeammin. Niin kuin maksimilla. Joo. Koska meillä ei ole mitään, millä pistää poveria sellaisiin ensinnäkin. Mä kun laattelin, että tekin sellaisen 1 000 000 redstone-generaattoria ja katsoisi, mitä ne saa aikaan. Koska sillä se sun linkittämäs antoi poveria sinne hommiin. Joo. Eikä ne kovin kalliita kai edes oo. Niin ei munkaan mielestä ollut, että... Puuta, lasia, vähän pistoneita. Pistonit on ehkä kalliimmat. No ne pistonit oli kaikista pahin siinä. Joo. Kyllä nyt tulee tarve joka tapauksessa niin joku jotain kuutta voisi kokeilla, että saako se tuon niin pärjäämään ollenkaan. Vähän pahoin pelkää, että on nyt failed. Koe. Okei, mitään ei tapahdu. Sen mä failasin varmaan sen. Poistinta. Anneta se vähän aikaa pörrässä, jos se vaikka lähtis. Hyvät sekä. En mä usko.
hyvin mä vedän. Kyllä tää pitää nyt tämän frame vaan tuota tästä. No voi ääs. Otan tänne koneekin takia. Mene vähän nopeammin. Joo, lievästi. Joo, sori. Noin. Uusi yritys. Kasa. Oh yeah. Mä jatkan tuota tien tekemistä. Mä käisin tämän puita. Joo. Mitäs kaikkea muuta pistonia tarvii? Se on niitä rautaa ja... Hetkinen. Rautaa, redstonea, puuta. Joo. Vissikive, kobleekin jonkun verran. Joo, ne oli kobleen sivut sit. Okei. Pohja oli rauta. Keskellä oli se redstone siellä. Tai sit toisinpäin. Eikö joo, keskellä oli se rauta, koska se on se pistonin sääni työntyppä osa. Oh yeah. No, vois syödä vähän sen. Mistä me löydät tässä aavikko? Niin. Ei välttämättä mistään kovin läheltä. Tota beachiä ei halua tuhota, eikä siinä ole riittävästi. Pitkään käytä. Olisikohan tuo kaakos suunnassa? Voihan se olla missä vaan. Luoteessa on tundraa, jos siitä vastakkaisessa suunnassa olisi sitten aavikko. Niin. Minäpä käyn kattoo. Lähden vähän seikkailen. Mä oon tästä beachia vähän vieressä, mutta tässä on niin vähän tätä hiakkaa. Ja meidän kotibeachia ei hirveesti viitsi. Uhoa. Jäätävissä on svampi täällä ainakin. Mikä kaari täällä on toiminnassa, kun mulla on yksi näköjään tossa kannossakin?
Mä siirrä kreativasta. Varmaan. Joo, nyt löytyy aavikko. Ei ole hirveän kaukana. Ja se oli tää tota suunnassa, mitä mä sanoin. Okei. Okay. Arvaanko mun lapio mukana? Mikähän fakki tää on? Tää on ku kaiva. Ja öljy löytyy. Noni. 300 metriä sinne kotiin. Tota, niin. Melkein siirtäisin nää sinne. Se olisi alkuperäinen ajatus, että pääsisi saman tien kaivaa sitä aavikkoa, sitä hiekkaa siitä. Joo. Eikö hitkinen? Samalla. Ai niin, tää on tää paikka. Niin. Tossa, silloin kun tein tän serverin, niin testasin nukea. Okei. Okay. Tää on se testialueen näköjään. Mikäs se parempaa kuin nuken testi peri? Hap. Mikäs sen parempaa kuin nuken testipaikka? Joo. Kyllä pienoinen matka sinne, että... No ei toi kyllä itse asiassa hirveen pitkä matka ollut. Mihin päin se oli siis, jos olet tuosta? Luoteessa. Eiku kaakko. Mä lähdin just luoteeseen nimittäin. Hirveä puhuri täällä talvimaisemissa. Niinku luoteeseen. Mitä mä nyt sekoilla? No hitto. Siis sen... Eiku kaakko. No, tuntran vastapäätä kumminkin. Mulla pyörii toisaalta mun kartta tossa. Jaa, niinku vastapäätä katsottuna tosta... Tosta... Koto. Joo. Swampin yli. Joo, kyllä. Näitä kyllä hirveä matkaa. Joo, ei joo. Mä näen sut. Täällä on joku testbunkkeri. Joo. Eikö toi on tota... ollut tossa koko ajan. Onks tää... Ahaa, tää on tällainen. Tiedätkö mitä siitä? Siitä saa suoraan ton tota... jäähdytyksen. Joo. Vähän hyvä. Mä muuten saako itse asiassa? Säilyykö toi keskusta, jos se muuttaa pois? Tulee pompaakseen takaisin. Ja siinä on öljyä vieressä. Joo, niin on. Just. Tänne on pakko vetää putket kuitenkin. Mm. Eiku hetkinen. Siis siinä on öljyä vieressä. Niin on. No mutta, helvetti. Siinähän meillä on fuelitte. Jep. Missähän fakisto nyt oli toi, että pyörii toi satanan kortta? Kannattaa pistää. Missä on mikä? Toi, että toi kartta pyörii tossa, kun itse pyörii. Jossain se oli äsken. En enää löydä sitä. Se asetus. Niin. Joo, joo. Kuori on pysähtynyt. Okei, okay. No se ei kauan porskuttanut. Ei. Se vähän niin on. Pitää tää varmaan pumput ja refinery-tankit ja kaikki nää. Joo. Tota, tehdään semmonen juttu, että pistetään tää episode tähän näin, ettei me... Juu. Ihmettelyksi ja pitäisikö meidän siinä episodien välissä vaikka siirtää se kaivos tänne näin? Kyllä mä näkisin, että se olisi ihan fiksu. Joo. Alright. Ei mitään. Nähdään tota seuraavassa jaksossa. Ja sillä lailla. Moro.